Moi, mä oon Samuli, tatuojana Videlogo tattoos. Miksi sä haluat alkaa tatuojaksi? En mä tarkalleen tiedä. Siis mä itse tykkäsin tatuoinnin, sit mä aina lapsen ja nuoren piirtänyt koko aika tosi paljon. Yleensä halunnut tehdä, jos on innostunut jostain, niin sit halunnut itse tehdä kans sitä. Siitä se jotenkin lähti. Et sitä, silloin kun itse rupesi ekoitaan tuonteen ottamaan, niin tavallaan unelmoi siitä, että ehkä voi siitä, tai olisi siisti tehdä, mutta sitten muuhisiin muutaman vuoden ajan se ajatus silleen ennen kuin sit oikeasti päätti, että voisi rupea tekemään niin. Milloin sä olet sun ekan tatuoinnin? Joku 6 vuotta sitten, parikymppisenä. Okei, kampi vielä. Tiedät sä yhtään, että onko mitään ennakkoluuloja tatuointeja vastaan, missäkin mitä varmaan kohtaat tälleen sun duunin takia, että mitä sä niin saat? En mä duunin takia kohtaa sitä, se mun työ vaikuta siihen mitenkään, mutta se yleensä, että mulla on tatuointeja, niin kyllä jonkun verran herättää, mut mun mielestä vähemmän kuin ehkä voisi olettaa, että mullakin on. No tois mulla ei ole kasvoissa eikä kämmensä, eli se ei ole tatuointeja, muuten mulla on paljon tatuointeja. Mun mielestä jotenkin vähemmän kuin voisi olettaa, ettei ole mitään siis hirveän aggressiivista tai vähättelevää. Tätä vaikka. Morjens. Vähän muutin niitä siipiä. Joo. Ihan vähän. Mun mielestä tuli niin paremmin. Et silloin sanonut, että tässä kulmassa. Ne kuitenkin tulee taistaa aika paljon. Joo. Ei me muuta kuin ruvetaan sovittelemaan siitä. Mä en tiedä, mitä nyt on ollut ruokaa. Mä oon miettinyt sitä aika pitkään, että mä ottaisin sitä askaa, mutta mä niin nyt sain toi idean tossa vähän aika sitten. Mä otan Phoenix-linnun mua oikein sen käsivarteen tohon mä. Kun mä vedin koneella just tänään, mä onnistuin rykäseen palan ihon itisin tohon. Se on aika kesken, nyt tuo silmä on tossa keskellä. Ja tää tulee vähän tonne ulospäin. Ulospäin seisoo, niin katsotaan. Miltä se näyttää siitä oikeastaan. Tähän jää vähän niinku tavallaan tyhjää. Mun mielestä kaikki muut kohdat menee hyvin. Et jos siihen laittaa sitä taustaa, niin tohon vähän enemmän, niin silloin se tulee koko tää sisäpuoli. Antaa kuivuu hetkeä, kun sä haluat käy röökillä vielä. Joo. Faija oli hyvä. So what kind of a tattoo are you getting? Sillä, it's a phoenix. Sillä, not only are you getting a fucking tattoo, it's a bloody bird. Rankka jäbä. No, tästä lähtee. Yes. No mun käsi tärisää. Joo, no kyllä se muutama viivan, kun saa tehtyä, niin pikkuhiljaa kottu. Yes. No toi on tosiaan, kysyt mut aikaisemmin sitä, niin kun onko sitä tarinaa, mä sanoin, että mulla on niin kumminkin silleen. Niin, mä oon ite aina ollut vähän semmonen, no kysykää vaikka tolta, mä se tietää aika hyvin, ollut vähän semmonen spirit. Tää kuvastaa mulle just sitä vapautta. Joo,
Mä luulen kameran. Sattuu niin vitusti. Tekis mieli back down, mut ei. Tänne. Kuukauden on venannut nyt tätä. Itse reilu. Mä halusin tän, mä luulin niinku, että se olisi paljon helpompaa. Mä varaan sajas, mikä ensi viikolla tekee sen. Sit yhtäkkiä se näki siihen, että jo venaa vähän kauemmin siirtyy. Sit kun jos mulla olisi ollut se oma luonnostelma, sit olisi onnistunut paljon nopeammin, mutta kun mun piirtäminen. En tarvi sanoa enempää varmaan. Joo, nyt joku näistä Jannosta just sanoi, että se lohdutti mua sillä, että se kuulemma sattuu eniten. Tai joku neulakammonen mies ottaa tapua. Siinä ois. Nyt joo. Hyvin tulee toi siipi tohon. Saatko suhteutu kädet ohjataan niinku? Mielestäni kannattaa hoitaa. Hoitoa vielä. Joo. Tulee nyt se muovi päälle. All right, kiitos. Viisi tuntia, 15 minuuttia istuu yhdessä penkissä, kun yksi mies piikittää sua. Niin. No se on ihan hyvä päästä pois siihen. Joo. Tuntuu siltä, kun olisi upottanut käden johonkin tulikuumaan veteen. Joo. Oliko kaiken tuskan väärti kuitenkin? Sen saa nähdä kohta. No, hyvä sanoa. Joo. Sattuis niin paljon kuin olit kelannut, että sattuis. Sattuu enemmän kuin mitä mä oletin, mut siinä... Kyllä siihen sitten... Tiesi tottu siis on tietty. Pari kertaa vetää siitä, niin se on jälkeen eikö se oikein tuntuu mennä miltä. Kaksissa me kiitämme. Kiitos. Yes.